nyt ollaan Yamaharin 56BR:ssä, mikä on Yamaharinin malli vuoden 2014 uutuus. Tulee korvaamaan mallistossa aiemmat 53BR:n ja 58BR:n, eli tämmönen välikoon malli, millä korvataan kaksi uutta tulokasta tai kaksi vanhaa mallia. Runko on entuudestaan tuttu. On aikaisemmin käytössä jo Yamaharinin pulkettivenemalleissa 56SC ja 56CC sekä myös hardtopissa 56HT:ssa. Nyt samalla runko on lainattu, mutta kansimuotti on uusi, eli Bowrider-tyylinen tämmöinen täysleveillä tuulilasilla ja ohjelmokuppipenkeillä oleva ratkaisu. Oikeastaan näiden Yamaharinien lisäksi tätä samaa runkoa käytetään myös Suvi 5700-sarjan malleissa. Eli käytännössä koeteltu runko, mikä toimiikin erinomaisen hyvin. Varsinkin tämmöinen Yamaharin tyylinen trimmattavuus on oikein erinomaisellakin tasolla. Kulkee kevyesti, kivasti 20-30 solmua ihan tällä 115 heppasella koneella niin kuin kivana matkavauhtina. Huippunopeutta löytyy aina 40 solmua asti ja siellä ylätrimmillä ja huippunopeuksilla niin meno on jo ihan urheilullistakin. Ohjaamon osalta sen verran penkki on ihan mukava, hyllit ehkä vähän ohuet, tukilevy, tukiraudat tuntuu sieltä täältä vähän läpi, mutta ajoasento on ihan napakka, jalkatuki on hyvä, mutta jos penkin säätää semmoiselle etäisyydelle tässä ohjaamossa, että kädet yltää sopivasti sekä plotterille että monitoimimittarien namiskoille ja trimmille kytkimille, niin silloin polvikulma jää aika jyrkäksi, eli tuo jalkatuki voisi olla vähän edempänä tuolla vielä. Ainakin näin tämmöiselle vähän pidemmäksi venähtäneelle. Näkyvyys on hyvä, katsekenttä menee just tuulilasin yläkarmi ali. Näkyy ihan hyvin joka puolelle, että sivussa nyt pikkasen karmi sitten on, jos vilkulee yli, mutta tiellä. Sivulla sitten toisaalta yksi uusi juttu, niin kuin nyt tässä 56BR:ssä selvästi pidemmät ja korkeammat kuin aikaisemmissa Bowrider-malleissa ja Yamaharineissa. Antaa hyvän suojan myös sivulta ja myös tuonne takapenkkiläiselle matkustaessa, niin viiman suojaa tuulen suojaa. Eli tässä perässä on aika hyvä esimerkki siitä, että aika toimiva kokonaisuus, muutamia ihan tarkkaankin mietittyjä yksityiskohtia. Ensimmäinen täällä leputin teline. Fenderit helposti otettavissa käyttöön tämmöisestä avotelineestä. Hyvä kiinnipito, kahva, askelma ilman, ettei tarvitse pääsee uimatasoille tai sivulta veneeseen ilman, että tarvii astua patjan päälle. Peräpenkissä ei sinänsä mitään erikoista. Aika korkea, mukava selkänoja. Siinä on ihan kiva istua. Ja se, mikä nyt tässä niin kuin yksi esimerkki tämmöisestä mietitystä yksityiskohdasta, on tuo kuomukotelo. Eli otetaan nepparit auki. Se selkänoja on jaettu tuommoisella tarranauhalla kahteen osaan. Elikkä ei tarvitse patjoja ottaa edes. Sama homma jatkuu täällä tässä itse penkissä. Täällä on vakiona nyt yhdellä avaimella oleva abloilukko. Otetaan lukko auki. Salpa auki. Meillä on patjat päällä sekä selkänojat että penkin päällä. Niin aukee hyvin silti koko luukku ja pysyy auki kaasujousen avulla. Helppo lastata ja hyvä käyttää, ei tarvitse patjojen kanssa kulata. Tää tuulilasin läpikuljettavuusratkaisu on hyvin aika tämmönen perusratkaisu, hyvin tyypillinen. Elikkä tuulilasin keskiosa auki. Sitten toi alaovi auki. Se pysyy ihan hyvin, menee lukkoon tuohon pulpetissa olevaan vastakappaleeseen. Pysyy kiinni myös autinaisena. Molempien pulpettien alla on reilut säilytystilat. Tuo taapurpulpetin puolella, niin siellä on myös akku. Ja se sama säilytystila jatkuu pitkänä tuonne etupenkin alla. Ei muuta kuin lähdetään menemään. Eli rimmi alas ja stroga pohjaan. Vesiliina lyhenee, kulkuvastus pienenee, taloudellisuus paranee.
todella mukava tuntunen ajaa.